Minna, mistä huippusuoritus syntyy? No se, että syntyy siitä, että sä ylität itsesi, ja se ylittäminen tarkoittaa yleensä sitä, että sun pitää rikkoa rajoja. Sun pitää tehdä eri tavalla asioita kuin muut, ja usein meitä laitetaan jonkun pallon tai laatikon sisään, jossa ne rajat on usein jonkun muun luomia. Mutta siinä vaiheessa, kun sä alat etsiä niitä omia äärirajoja, niin sun pitää vähän rikkoa niitä ja sun pitää tehdä asioita toisella tavalla kuin muut. Pensaamalla ei pärjää. Kuuntele lisää meidän podcastista.